Missä ollaan? Porissa ollaan. Mitä ollaan menossa tekee? Mitä ja aika kovalla vauhdillakin vielä. Ja. Kyllä. Mitkä on fiilikset? Mitkä on fiilikset? Mikä? Mikä on fiilikset? Joo, hyvä. Yes, siellä toi rasti tuossa maassa. Tuo toi se. Niin on. Nyt pääsee usein tuossa kohtaa. Totta helvetis. Eikä. Joupa. Täällä saakaan. Oliks te suunnitellut tähän etukäteen vai? No vähän niinko. Tää on laskeutumisen. Joo. Sen tähden, että paikkaakin haettiin niin tarkkaan vai? Joo. Joo. Ja... Morjesku! Vaartana hyvät maisemat täällä meiltä! Kaikki ok? Joo, ei. Ollaan hengissä. Se tekee haiju, kun sä oikein pyöräutit tolloin. Niin... Vähän rupee. Morjes! Miks oli toi kaua tuolla ilmassa? Mäkin olis tuolla. Hyvä, että otte sen vähän eri muodolla. Joo, joo, niin oli. Kumpi veit muuten kerkeet laukasen? Mä luulen, että yhtä aikaa vedettiin. Joo.